Hieman. Tässä vastakkain ovat keltamustissaan Helsingin Warriors ja punaisissa Tampereen Rugby Club. On siis Helsingin Warriors. Kaksi viimeistä vuotta peräkkäin on Helsinki vienyt Suomen rugbyn SM-mestaruuden. Sitä ennen kuitenkin se oli Tampereella myös kaksi vuotta. Hyvä Tampere! Peli alkaa koppua. Hyvä! Ja vie sitä voimakkaasti eteenpäin sillä kova taklaus. Helsingin Rugby alkaa sen kaikista suoreen vie eteenpäin. Edelleen sitä kovaa formaa viedään. Siinä Helsingin Scrum levittää peliä. Ja koppuu Tampereen päätöön. Äärettömän kova alkaa tämä ensimmäinen erä. Tuomarina Sebastian Garcia. Ja tuo Warriors sinne ja Tampere jatkaa saman. I'd love to take a photo of that. It's called Idol. Idol! Tampere yrittää heti alkuun potkumaalia. Täältä etäisyydeltä se ei ole helppo, mutta se on täysin toteutettavissa. Warriors on siis viimeiset kaksi vuotta peräkkäin vienyt tämän Rugby SM-mestaruuden ja Tampere on tullut tänne hakemaan. Nyt katsotaan kuka on kuka. Molemmilla joukkueilla on varmasti motivaatio korkea. Potku ei onnistunut, pallo pelin saman tien ja Warriors potkaisee sitä pitkälle Tampereen päätyyn. Siellä Warriors viimein siellä ukko saadaan kaadettua ja saman tien sivurajan lippu heilahtaa. Sen merkiksi, että Tampereelle tulee sivurajan heitto, joka pelottaa nopeana. Tuomari vieltää pelin poikki. Tampere saa pallon sivurajasta lähteä muulla, mutta eteenpäin kohti Warriorsin päätyä. Tässä pallon tuoda myös joku keskellä, mutta kaikki ovat
pystyssä. Tampere puskee sitä vauvalla voimakkailla forwardillaan eteenpäin ja Warriors pyrkii sitä sieltä paljon muulia pysäyttämään ja palloja riistämään. Mutta pallo toisaalta vielä liikkeellä pelissä, että tuomari ei vihellä peliä poikki. Niin kauan kuin pallo niin sanotusti elää, kun kukaan tekee virheitä, niin peli jatkuu. Eli hyvin Warriors rauhoittaa tilannetta. Pallo vieri sivurajan yli. Ja sivurajan heikko Tampereelle. Morja vähän laittasi se ensimmäinen kerran, kun mä näin Mikko veti se vihelti villiin. Mä olin ihan muuta. Tampere nappaa taittavasti sivurajan heikkoon ja jatkaa edelleen tällä vahvalla mollaamisella, mutta siellä ilmeisesti Suomen vietää pelin poikki ja scrum. Tuu tähän orrelle, vaikka mun vieremmin voit kuskutella. Näetkö sä sieltä? Hyvä Tampereen! Toimimme tästä Lampi. Tuomas käyttää mun mielestä rykelmällä. Pekka on myös käyttää. Ja Warriors nappaa sieltä Scrumin, mutta Suomessa puhutaan myös vielä rykelmä. Ja siellä... Sinne taisi tulla myöhäinen taklaus Tampereen pelaajilta. Ja jälleen Scrami. Kolme sekuntia sinne tänne pallolle. Puolella. Tai siis ei edes 15 sekuntia nyt vastaan. Urius käyttää tuon samaa itse, kun meillä syöttää suoraan tuolle pullbackille. On aika harvoin käyttää. Kumpa sivuraja? Taitaa Warriors. Ja Warriorsin sivurajan heitto lähellä Tampereen try linea. Ja Warriors ottaa tärkeän sivurajan siellä. Tilanne jatkuu maalilla. Warriors levittää peliä. I don't know. There's something wrong with kind of the distribution of power. Ja Tampere potkaa sen pitkään. Yeah.
Ihan niin kuin
Thank you.
Thank you.
Peli on pelattu semmoinen parisenkymmentä minuuttia, eli ensimmäinen puoliaika on puolessa välissä. Tampereen sivuraja heitti, Tampereen nappaa. Sivuraja levittää hyvin, mutta siinä tulee selkeä nokko on. Mutta tuomari kieltää. Tästä on Warriorsille. Eli käydään suomalaisittain rykelmä aloitus. Ja otetaan uusi skrami. Pallo tulee oikeastaan saman tien. Skramista on ollut saman tien, kun se on mennyt sisään. Ja nyt se menee sinne skramien yli syvälle ja se on Borjasin. Skramhaafi saa sen sieltä ja oistavasti saadaan Borjasin fullbackille syötön, joka vie sen pallon sinne sisään. Tampereen pelaaja taklaa Borjasin fullbackin, mutta pallo taitaa pysyä. Pallo saadaan kaivettua sen edelleen Borjasin, kyllä. Ja tilannetta ei levitetä, vaan syötetään Borjasin pahvoille propeille, jotka puskevat väkisen läpi, mutta nyt Tampereen. Näytä niille vallu! Anna mennä vallu, seuraava kova taklaus! Vallu ei saa sivuraista yli, vaan se pysyy pelin kentällä. Ja se menee sivuraan. Mutta se on Scrum, koska siinä oli Warriorsin nokoon sitä ennen. Ja nyt kannustetaan molempia joukkueita. Iso Scrum aivan yleisön edessä. Pyöritettyä Scrumin ja näin ollen otetaan uusi Scrum ja pallo Warriorsille. Uudilla raivassa se on! Ei mulla ollutkaan niin sanota asiaa. Kunna iskutaan peniin! Hyvä Tampere! Ja noin, siinä on joukkueet iskenevät toisiaan vasteen. Sieltä pallo tulee. Warriorsia levitetään ja potkaistaan pitkälle sinne kohti sivurajaa ja se meneekin yli. Ja nyt tulee Tampereen sivuraja heitto, mutta Warriors sai tällä liikkeellä painetta väännettyä ja vietyä sitä pelin aloitusta Tampereen päädyn puolelle. Ja tässä pelataan siis 15 pelaajaa vastaan 15 pelaajaa, 2x40 minuuttia ja ollaan menty ensimmäisen puoliajan
jälkimmäiselle puoliskolle. Kumpikaan joukkue ei ole saanut vielä pistettä lentyä tämän äärimmäisen tiukasta kamppailusta on kyse. Ja siellä voimakas proppi Warriorsilta. Vetää näti handoffin, mutta viedään sitten maihin. Pallo pysyy kuitenkin Warriorsille, sitä levitetään pitkin linjaa. Pitkiä syöttöjä Warriorsin fullbackille, joka tarkoittaa kuitenkin taitavasti Tampereen pelaajan toiveesta. Mutta pallo pysyy edelleen Warriorsille. Ja tosi nyt se pomppii ja pomppii, kun pomppiikin Tampereen pelaaja syliä nyt. Eli katko. Ja rangaistus Tampereelle. Warriors aloittaa saman tien. Panikko! Rangaistuksen Tampereen, tai Tampereen kun sai rangaistuksen, heidän pitää välittömästi mennä 10 metriä taaksepäin. Ja Warriors voi tällöin aloittaa pelaamisen saman tien, jos Tampereita tai ei tekemään, he saavat uuden rangaistuksen. Tässä pitäisi olla nopea. Ja tämä nopeus on joku, mikä on tietysti aina haastavaa siinä vaiheessa, kun ollaan väsyneitä ja ollaan juuri taisteltu tuolla skrameissa ja rakeissa ja molleissa. Ja näin ollen siinä on erittäin vaativaa. Nyt siis Warriors yrittää potkumaalia. Potka siinä Tuomas Pinel. Maajoukkueen kapteeni, erittäin taitava. Kyllä. Siitä huomioissa ensimmäiset 3-5 ja näin ollen peli on varsinaisesti alkanut, kun ensimmäiset pisteet on saatu taululle. Warriors johtaa siis 3-0. Warriors on puolustava mestari. Viimeiset 2 vuotta siis tiennyt tämän koitoksen voiton, sitä ennen 2 edellistä vuotta oli Tampereella. Hyvin, Korjaisit länkkäri nappaa Tampereen aloitusta kiinni ja lähtee viemään sisäänpäin. Tampere kuitenkin pysäyttää hänet saman tien ja voimakkaasti ratkaamalla saa Tampereen pallon itselleen. Ja sieltä Korjaisin pelillä suoraan Rakin ohi lähdetään viemään palloa kohti Korjaisin päätyä. Nyt ollaan jo lähellä Warriorsin päätyä. Warriors kerätty puolustuslinjaa. Formaripeliä jatketaan. Tämä on rankkaa, tämä on kovaa peliä. Jaksaa Tampereen polkeen! Warriors! Warriorsin fullback nappaa kuin Blackbuckin pallon. Mutta saadaan taklattua siihen. Siinä oli nappaan. Ja Warriorsin pallo aivan Warriorsin päädyssä. Toi Tampereelta kovaa ja taitavaa hyökkäyspeliä. Paljon rankkaa forward etenemistä. Ja kuitenkin Warriors sai lopulta pysäytettyä. Se oli justiin, mutta se meni eteenpäin, siihen sanoi kiinni. Joo, se meni ja nyt kannustakaa molempien joukkueita, ollaan aivan lähellä Warriorsin. Pitemmälle on 2-2 ulkopuolelle, mutta siellä Tampere on jälleen ryhmittynyt uuteen hyökkäyksiin ja sieltä tullaan jälleen voimalla, eikä meidän saada miestä nurin itselle millään, mutta nyt mennään yli sivurajan. Ei pallo vähän. Ja Warriorsin sivurajan heitto. Onneksi. Mä ja pallo on jälleen pelissä. Taitavasti Warriors nappaa sen. Ja muodostaa Mouli, jolla lähdetään puskemaan Tampereen linjaa, kunnes Mouli romattaa, mutta pallo saadaan purettua jälleen omille pelaajille. Ja sieltä pitkällä potkulla sivurajan yli kohti Tampereen päätyä.
Oletko sä vähän tuota huumoria? Kyllä. Pitää nyt olla vähän. No ei, alun perin itse viisi. Tuolla vaan sähkäreitä joka paikassa. Tampereen sivulla ja heitto. Se ei tietysti kuluttaa puolella. No ilmapallolla hieno. Aivan. Molemmat joukkueet vihaa tätä tuomaria yli kaikkea. Ihan tasaisesti. Hämähäkki. Ja Tampere napasi komea sivuja ja heitto lähti siellä kasassa voimalla etenemään kotiin. Warriorsin fly line ja nyt edelleen. Hyvää vahvaa forward peliä. Warriorsin linja pitää siellä merkataan miehiä ja jälleen komea taklaus, mutta jälleen mentiin muutama metri eteenpäin. Näin se toimii. Tämä on raskasta peliä siinä. Ja nyt peli katko. Ja rangaistus Warriorsille. Siis tämä merkittää sitä, että not rolling away, eli sinä sitä, niin kun sä jäät sinne lujumaan huollon päälle. Eikä jälleen taklauksen jälkeen pitää taklatun pelaajan ja taklaajankin kieriä nopeasti pois pallon päältä, eli maassa ei saa pelata ja tästä syystä Warriorsille siis rangaistus. En tiedä kuinka. Kannattaako kasiinit just jänniä hetki eletään siis Suomen Rugbyn SM-finaalin ensimmäisen puolen ja loppupuolella. Warriors johtaa 3 pisteellä. Warriors on siis tehnyt 1 potkumaalin. Ja pallo jälleen pelissä. Tampereen sivura ja heitto hyvin lähellä Warriorsin päätyä. Nyt yleisö kannustusta. Kumpi saa tämän sivurajan? Warriorsin päätössä olla. Ja Warriors ja pallo lopulta sieltä nappaa saa purettua. Ja Thomas Finnell potkaisee pitkän purkupallon. Se on ilmestynyt vähän taklaa, kun jotain sitten tulee potku menee. Mä oon taas katsonut, kun se siinä tapahtuu. Hyvässä se oli varmaan leittää kohdassa. Ei voi tapahtua tuo, jos saa tuossa. Myöhäisen niin kuin tietysti jokainen joukkue teki sen taktisena vetona, että tuli pois pelistä. Aivan, kyllä. Kyllä. Ja näin nopeasti voi rugbyssa peli siirtyä kentän toisesta päädystä toiseen. Siinä ilmeisesti oli myöhäinen taklaus tuolla Warriorsin maalialueella ja tästä johtuen sitten purkupallon jälkeen peli saatiin rangaistus tuottaa Tampereelle ja Warriorsissa. Levitetään laitaan nopeille senttereille. Se on Lassi. Mä oon kehunut. Mä en pysty tarvitse varmaan pelikössä.
Ingereistä sentteriä, Pallu ja Lasso. Niin. Mitä sinne meni? Oliks? Mistä se oli fullback? 12-13 on sentteri, 11-14 on sentteri. Täällä on ihan jäljää. Warriorsin sivuraja heitto. Warriors nappaa sivurajan. Nyt siellä pallo levitetään saman tien. Saman tien backlinjan. Ja nyt se on siellä wingerillä, joka lähtee juoksemaan ja loistavasti hämää ensimmäisen. Siellä käytetään palloa myös. Rugby on kontaktilaji ja äärimmäisen fyysistä ja usein näissä matseissa sattuu tällaisia pieniä kouluja. Harvemmin kuitenkaan mitään se pakovampaa sattuu, että se on todella harvinaista, mutta muskelina varmasti tulee ja jotain kipeitä paikkoja, mutta se kuuluu pelin henkeen. Painoisen maahan. Eli siitä suorituksesta 5 pistettä Warriorsille ja nyt mahdollisuus conversioniin, josta olisi mahdollisuus saada tosiaan 2 pistettä vielä. Mä Forwardin toimesta. Ja Warriors painaa pallon ja miehen yli sivurajan. Sivuraja Tampereen. Ja. Tampere napaa oman sivurajan.
saa levittää palloa hieman, vaikea syötö siitä. Ja toinen samanlainen. Siinä tuli. Ja Warriorsin penalti kick. Laihan Tuomas Pinnan saa mahdollisuuden jälleen yrittää potkaista Tampereen maali. Onks tää joku otta? Kuka se on? Ja siitä lähtee pallo ja lentää. Ei tainnut olla. Warriorsille. Ja nyt on Tampereen. Siellä on siis Scrum ja Tampereelle. Tampereen Scrum. Sivureen yli ja saaneen vietyä sivureja heittoa kohti Warriorsin päättyä. Sivureen heitto siis Tampereelle. Ja näin lähtee heitto sieltä. Warriors melkein nappaa, mutta ei saakaan. Jälleen vielä katko. Ja Scrum Warriorsin. Siinä tasainen Scrum, mutta Tampere nappaa sieltä pallon vie eteenpäin. Siellä on pallon rakissa ja Tampereella edelleen se hallussaan. Siinä saman tien Warriorsin pelaa takaa tamperelaisen ja muuta Tampere pitää palloa halussa. Siinä mennään korvan pelillä aivan juostaan rattien viereen, että saadaan ehkä 1.5 metrin verran joka kerralla tilannetta vietyä kohon Warriorsin päätyä. Ja nyt levitetään sitten laajalle. Kova taklaus. Valtteri Valtia iskee sinne miehen nurin. Ja lopulta sekavan tilanteen jälkeen pallon poimii Tampereen pelaaja. Ja siellä on Raki jälleen pystyssä. Ja nyt siellä Masoava pelaaja ei irroittanut palloa, joten tuomari viettää peli katkoa. Tampereen joutuu perääntyä 10 metriä.
Se oli lässytyksellä. Nyt siitä suun soittamisesta tuli uusi penalti heti perään. Rangio herrasmies vaatii aina kurinalaisuutta. Jälleen Warriors yrittää potkumaalia. Nyt yleisö, pidetään vähän ääntä, luodaan pikkusen tunnelmaa. Eletään kovia, kovia hetkiä. Warriors johtaa 8-0. Vasemmalta ohi, pituus oli kyllä hyvä. Edelleen varsin vähän pisteet tullut tässä pelissä, joten tilanne voi keikahtaa koska tahansa kumpaan puolelle vain. Ja nyt ollaan siis toisella puoliajalla. Ja niin siellä Tampereen fullback aloittaa pelin hyvällä potkulla, mutta Warriors saa pallon kovia offloadia hitan korvateilta. Ja Tuomas Sinen sieltä laidassa tulee Stu Rangin avustuksella ja siellä Warriorsin pelaajat vievät Tampereen miehiä maahan tällä hetkellä. Mauno Kontila Tampereelta nappaa pallon. Saada pieniä kolhuja tulee siinä Warriorsin hookeri Antti Pappila aukkoo vähän happea hetken, mutta jatkaa pelaamista aivan normaalisti. Se kuuluu lajin luonteeseen. Nyt sieltä lähtee kova potku ja pistä potku ja menee hyvään yli ja tippuu yleisöön. Raimpi on kontaktilaji myös yleisölle. Hyvä Tampere! Ja Tampere suuren heitto. Nyt kannustusta, nyt kannustusta. Hyvin noin 20 metriä eteenpäin ja siirtää on toisen pelaajan pakko tai taitaa olla sivurajan paikka Warriorsille sivurajan heitto. Mahdollisuuden yrittää tuosta läheltä tätä conversion kickia.
Ja kuten näette, tilanne voi vaihdella todella nopeasti, ja jollei puolustuslinja ole täysin yhtenäinen ja samassa linjassa, hyökkäjän on helpompi kiertää yksittäiset pelaajat, kuin jos linja on viiva suora, kunnossa ja kommunikoi toistensa kanssa. Ja mitä pitemmällä peliä edetään, sen rankemmaksi se käy, koska jos tässä juostaan rankinottelussa 2x40 minuuttia, välillä väännetään oikein kovaa ja käydään maassa ja niin. Tuomas Kenen hoitaa myös Warversionin kuntoon, eli 7 pistettä tästä hyvästä Warriorsille, ja Warriors johtaa 15-0. Yleisö mukaan tää peli, nyt tarvitaan kannustusta. Peli voi päättyä aivan pitkään, mutta ei ole ratkaisu. Eli tää toista puolella pallo pyörii korkealla ilmassa ja se nappaa sieltä vai nappaako kukaan. Tampereelle se päätyy ja Tampere lähtee voimakkaasti. Tuomari viheltää pilli. Keskialueelta Skamburia sillä. Ja pallo tulee sieltä hyvin hallitusti oikeutusti ulos Warriorsin backlinjaan. Ja nyt siellä laihaampi on vähän vaikeuksissa. Linna vuotti patsilla linjasta saa. Kasset jäätä. Tampereen pelaaja oli paitsiossa. Tähän väliin jo. Eli siellä tuli joku, eli tuossa paitsi minähän menee sillä, että näitä rakkeja tai muualle. Potkulla Warriorsilla siirrettyä sivuraja heittoa pitkälle Tampereen puolelle. Lähelle niin kutsuttua kakkosen rajaa. Pieni mahdollisuus on jotain. Eli tätä valkoista viivaa, joka kulkee 22 metriä maaliviivasta tai tuosta try lineista. Ja sieltä Warriors aloittaa sivuraja heitolla. Pallo puretaan backlinjan pomppaa maan kautta ja jälleen kerran, mutta siinä se päätyy fullbackille. Joka taklataan kuitenkin nopeasti, onko Warriorsin pelaajat siinä mukaan, kyllä ovat, mutta se on kova rakki. Ja Tampereellahan on myös vahvoja korvapelaajia. Nyt yleisö kannustaa. Tampere saa pallon. Se viedään Länkerille palloa, joka vie palloa jälleen ylöspäin rakin ohi. Uutta rakkia ja uutta tilannetta. Kakkosrivin vitonen siellä vie palloa jälleen ylöspäin. Mikko Luopio teki siinä hienon pivot käännöksen. Warrior Siskan aloitus. Jälleen hallitus Grand Warriorsilta. Pallo päätyy pomppimaan vähän irralleen ja siellä Tampereen pelaajat lopulta nappaa. Vahvalla ryökkäyksellä eteenpäin mennään ja taistelee pallon rakennettua itsellään. Tampereen pelaajat siinä vielä rakentaa yli niin kuin pitääkin. Siin nyt mieli saattaa mittaa, nyt törmäilee lihaa ja törmäilee luu. Ja pallo vielä niin Warriorsin wingeri. Tampereella pallo jälleen ja tilanne vaihtaa omistajaa. Kunnes tuomari viheltää pelin katsomaan. Siellä sukelletaan vähän rakin yli, josta rangaistus Warriorsille kuunteltiin hieman kuumeen.
kuuluukin. Ja Mikko Luopio. Toivottavasti Kosva. Ja sieltä se menee komeassa kaaressa sivurajan yli. Ja sivurajan heitto Tampereelle. Tampereen Uukeri heittää pallon peliin. Siellä Tampereen pelaa nappaa pallon ja siitä muodostuu Mouli, joka vielä eteenpäin kaatuu alas ja nyt pallo on edelleen Tampereen hallussa. Norjassin puolustuslinjasta kuuluu jatkuva huuto. Osoitus hyvästä kommunikaatiosta. Norjassin fullback nappaa viimein pallon ja potkaisee purkaa tilannetta. Siinä tuli pari nokon ja peräkkäin ensimmäinen Warriors, joka niistä johtuen Strand aloitus Warriors on päätty. Nyt siellä on iso Scrum. Tampere nappaa sieltä, mutta Forensi pelaa takaa saman tien. Nyt kannustusta tässä on kerran ratkaisun paikkeen. Tampere puhuttaa päälle Warriorsin ja pitää ainakin toistaiseksi. Warriorsille. Tämä on tietysti tärkeä Scrumin molemmille joukkueille. Nyt ollaan aivan lähellä Warriorsin maaliviivaa. Hyvä Tampere! Tampere! Ja Tampere saa penaltin saman tien. Ja Warriors laajaa, pukkaisee pallon pitkälle. Mitä täällä tapahtuu? Ja sivureeksi tilanne vihelletään. Neljä! Warriorsin sivurajan heitto. Warriors ottaa sivurajan heiton tällä kertaa pienellä myöntössä ehkä 4 miljoonaa linnoilla. Scrum Tampereelle. Niin mennään vielä! Sivurajan heittävä joukkue voi siis päättää, kuinka monta pelaajaa sivurajan tulee mukaan ja vastustaa tämän. Tampere nappaa, levittää palloa laajalle. Se hyppäsi tältä puolelta liian. Siellä. Vaikka syötö menee vähän yli. Tampere siellä Warriors jahtaa. Vähän jahtaa ja painostaa. Tampere on kuitenkin edelleen pallo. Nyt eletään kovia hetkiä. Tampere raivolla taistelee itseään läpi Warriorsin rässäävän puolustuksen. Tampere! Yeah.
Ja Skram Tampereelle aivan 2-2 kiipan tuntumassa. Ja Borjossa onnistuu pyörittämään Skramia ympäri. Tuomitaan uusi Skram, tällä kertaa Warriorsille pallo. Eli Skramissa tämä puolustava joukkue. Se pallo oli Warriorsilla silloin, kun se pyöri ympäri. Se riippuu sitä kummallista pallo sillä hetkellä on. Tampereen pallo on hyvin. Edelleen siis korjaa Tampereen pallo. Ja nyt pallo karkaa vähän irrallisen aivan Trylinen luone ja nyt sukelletaan jälleen rakin yli. Mä kerron teille Ja jälkimmäistä puoliaikaa Suomen rugbyn miesten SM-finaalissa on jäljellä noin parisinkymmentä minuuttia. Tällä hetkellä tilanne on se, että Warriors Helsingistä hallitseva mestari viimeiseltä 2 vuodelta johtaa peliä 15 pisteellä. Tilanne siis 15-0 Warriorsille. Ja Tampere aloittaa rangaistuspotkulla. Ja komeasti lentää. Tampereelle tuomitaan virhe myöhäisestä taklauksesta. Eli silloin kun pelaaja on syöttänyt pallon eteenpäin, ei saa taklata enää. Eli pallotonta pelaajaa ei saa taklata rugbyssä. Ja Tuomas Finel hankkii potkulla sivurajan heiton Warriorsille. Ja siellä pallo karkaa vapaasti, mutta se nappaa Warriorsin pelaaja syöttää backlinjaa siellä. Tuomas Finel, joka yrittää rottikkiä siellä alla tolppaa, sitten ei saada siis potkumaalia. Erittäin kova tilanne ja nyt Warriors koko joukkoja vetäytyy 10 metriä. Otetaan pois 2-2 alueelta. Ja Tampere aloittaa potkaisen alla. Ja pallo on jälleen pelissä. Ja jälleen Warriorsin sivurajan heitto korjaan. Korjaa
Riukka Juha Raikuorimaa. Numero 4, Sipposen Lasse. Isoja karjuja molemmat ja näin olla helposti sekoittaisi. Näin ollen myös conversion onnistui, joten tästä Warriorsille 7 pistettä. Ja näin ollen tilanne on 22-0 Warriorsille. Ja nyt jos joskus, nyt jos koskaan tarvitaan yleisön kannustusta, Warriors johtaa selkeillä pisteillä 22-0, mutta peli ei ole suinkaan ohi. Toista erää on vielä hyvän verran jäljellä. Tässä voi kumpi kallistua kumpaan suuntaan tahansa ja näin Tampere aloittaa. Varmasti kova on nälkä. Ja siinä näitä hienoja taklauksia seurauksena Warriorsilta tulee knock on ja Tampereelle scrum aloitus. Hyvä Tampere! Ja Tampereelle tulee Scrum. Noin siinä Warriors Scrum Half takaa väittämässä Tampereen Scrum Halfia. Ja peli vihdetään jälleen poikki. Tampere saa rangaistuksen. Warriors sivuraja heitto. Täältä rangaistus tilanteesta Warriors potkaisee pallon suoraan sivuraan yli ja siis Warriorsin sivuraja heitto Jaakko Vilen heittää. Ja pallo lentää sisään ja Warriors saa pidettyä pallon. Sitä levitetään backlinjaan. Tuomas Vinelli on pallo tällä hetkellä. Sitä levitetään Sarjolla Lasselle. Ja sieltä vähän menee heittoon huttiin, mutta pallo edelleen Warriorsilla. Valtteri Valtio taklataan siellä komeasti. Sivuraja heitto Tampereelle. Ja nyt on Tampereella hyvä mahdollisuus jälleen lähteä hyökkäykseen. Tampere kaipaa kipeästi tasoittavia pisteitä nyt. Scrum Warriorsille. Andre Parisi. Scrum Halfina tekee kovaa työtä siellä. Nyt taistellaan pallon vielä kestävä päin. Tuomme vietää jälleen kovin kattunaista missään. Eikö siellä ole linjatuomio näyttää tarpeita? Et sä jäädä
Ja peliä tuomaroi siis päätuomarina Sebastian Garcia, ja siellä keskustelee tällä hetkellä George Mosfordin kanssa, joka toimii linjan tuomarina. Siellä viisaat päät selvittelevät, että miten tilanne tulee tuomita. Ollaan siis toisella puoliajalla rugbyn miesten SM-finaalissa. Warriors Helsingistä hallitseva mestari vastaan Tampere. Warriors johtaa tällä hetkellä 22-0. Mutta aikaa on vielä, peliaikaa on vielä ja mitä tahansa saattaa tapahtua. Nyt ilmeisesti rannassa on tuomittu Warriorsilla pallo. Siellä lähtee pitkä potku sivurajasta yli ja sivuraja heikko Warriorsilla. Hyvin lähdellä 22 metrin linjaa Tampereen päädyssä. Sieltä Warriors siis linja heitosta. Tampere kuitenkin näyttää nappaavan pallon loppujen lopuksi. Mut ja Warriors sitä knock on, joten Tampereelle scrum aloitus. Tampere voittaa scrumin. Siellä vahvat forwardit puskevat väkisin scrumin oikealta puolelta. Warriors ei vielä saa sitä liikettä pysäytettyä. Pallo on edelleen pelissä ja erittäin hyvää muu työskentelyä tässä nyt Tampereelta. Siellä forwardit puskevat, pitävät palloa ilmassa ja pyörivät sen verran, että koko ajan hyökkäys hakee uutta linjaa. Nyt pallon irti ja siellä nopea mies juoksee sitä ylöspäin. Viedään kuitenkin sivurajasta yli ja tulee Warriorsin sivurajan heitto. Tarvitaan peliä tänne. Ja Warriorsin sivurajaheitto lähtee. Näin hallitusti sinne Kramhaafille, joka levittää peliä numero 8, Scott Brainishille. Ja sieltä se päätyy Fullbackille, joka taklataan kuitenkin. Ainakin sentteriin Valterin valtio, joka taklataan. Nyt se oli Fullbackin kävijä sieltä wingille nopealle. Warriorsin numero 20, komea taklaus, jossa Mikko Järvi löysi tien kentän pintaan. Ja näin Warriors yrittää jälleen potkumaalia.
noin potku lähtee Tuomas Finelin jalasta. Ja menee pikkuisen ohi. Siinä Tampere saa aloituksen 2-2 viivalta. Ja noin. Ylärvillä ottaa sen potkaisemalla eteenpäin. Siinä Tampereen vaan korvarit lähtee kakkosivin miesten johdolla viemään pallon eteenpäin. Siellä pallo jälleen maassa. Rakki syntyy, että sieltä purkautuu. Kun Tampereen poika potkaisee sitä kohti Warriorsin linjaa. Ja jälleen pallo on Warriorsilla. Rakki, josta seuraa sitten komea syöttö. Pallo kohti maaliviivia, sinne syöksyy ehtiin kuin ehtiikin ennen Tampereen Mikko Järvi. Se oli erinomainen tilanne pelisilmä. Lauri Ylöseltä ja Järven Mikko oli kuitenkin putsaamassa Tampereen tonttia siellä fullbackin roolissaan. Juuri siellä missä pitikin ja nyt Tampere etenee. Tampere etenee vauhdilla oikeassa laidassa. Ja hyvää syöttöpelaa. Tampereen mies fullback kyllä onnistuu kaattamaan Tampereen pelaajan, mutta Tampereella pysyy pallo. Sillä oli nopea vastahyökkäys Tampereelta, erittäin kova. Kuin käärmeen hyökkäys sieltä ja nyt... Mitä nyt seuraa? Taisi olla knock on ja scrum. Pieni pelikatku, kun siellä on mies maassa. Ja Warriorsin scrumiosta puretaan palloa jälleen backlinjaan, sillä Tuomas Finelli ja sitten juosten eteenpäin työnnetään sivuraista yli, mutta sitä ennen saatu syöttämään. Siinä oli jälleen nopea vastahyökkäys Warriorsilta puolestaan. Mitä se peli aikaa? 10 minutes. Yeah. Maybe best on the 5. Best on 5. Niin, hyvät naiset ja herrat. Yleisöön pitäisi tässä vaiheessa syntyä elämä, nimittäin miesten SM-finaalissa on peliaikaa jäljellä alle 5 minuuttia. Molempi puoli on varmasti tässä vaiheessa jo aika väsynyt. Ja nyt Tampere saa sitten nopean aloituksen. Warriors taisi olla jälleen paitsiossa ja tulee uusi rangaistus heti perään. Siinä meinasi Tampereen kakkosrivin mies päästä kyllä pahasti karkuun. Näin ne tilanteet heittelevät. Ja siellä Tampere rakentaa jälleen uutta hyökkäystä. Kovalla vauhdilla mennään ja kovia taklauksia tulee. Ja pallo yli sivurajasta. Warriorsille sivurajan heitto. Aika hyvin.
Vielä on yksi peli ratkaisematta, nimittäin miesten Suomen mestaruus. Tällä hetkellä näyttää siltä, että Warriors on viemässä homman kotiin, pitämässä voiton itsellään, mutta katsotaan, kaikki voi vielä muuttua. Tampereella on kaikki avaimet käsissään, jos vain puhtia riittää. Warriors sivuren heitto. Sillä kukaan ei näytä nappaavan palloa, mutta viimeis tullaan noutamaan ja Warriors. Andrei Parisi pääsee siellä kamohapina pitkän juoksu tekemään ja pallo pysyy edelleen. Valitettavasti tarkoituksen jälkeen hän ei päästänyt pallon riittävän nopeasti pois käsistä, joten aloitus Tampereelle. Kuka se hei? Mitä sä teit? Vitsi! Mä ajattelin sen Wernerin kohtaan. Sun korvaa. Nyt pelissä ei ole monta minuuttia enää jäljellä. Iso skrami on kyseessä. Aivan katsomon, että se katsomo voisi vähän huutaa tsemppiä noille pojille. Turvallisuusmääräys. Yes, hyvä tuo!
kiinni, mutta ei ole saatu vielä kaadettua. Tampere rakentaa siinä maalia nyt. Ja pallo on edelleen liikkeessä, pallo on edelleen pelissä. Tampereen vahvat forwardit puskevat sitä eteenpäin. Warriors koittaa kasata sen taakse rintaista voimaa ja maali kaatuu. Pallo edelleen Tampereella, josta sen kaivaa esiin ja syöttää eteenpäin. Pallo Tampereella. Fullback Mikko Järvi vie sitä eteenpäin. Tänne pakotaan, mutta hän saa uploadata. Vettää handoffin aika voimakkaasti siinä. Warriorsille siis edelleen 22 pistettä. Tampere sai tästä tryista nyt 5 pistettä. Ja sai oman pistetilinsä avattua. Ja se on! Suomen rugbyn miesten finaalin voiton vie Helsingistä Warriors. Suuret tarpeet molemmille joukkoille. Tampere pääsi vielä vähän pistekannan kulkeen aivan lopussa. Ja peliä päättyy Mikko Järven komeaan polkkuun. Ja nyt Helsingin Warriors tehdään Suomen rugbyn historia siinä mielessä, että se on ottanut kolmannen kerran peräkkäin Suomen miesten sarjan voiton itselleen. Tätä ei ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Aikaisemmat voitot 2002 vuodesta alkaen on 2 kertaa Helsingille, 2 vuotta peräkkäin siis. Seuraavat 2 vuotta peräkkäin Jyväskylä, seuraavat 2 vuotta Tampereelle. Nyt ensimmäistä kertaa Suomen rugbyn historiassa Warriors viettää kolmaisen peräkkäisen voiton. Miesten puolella! Thank you, referee. Okay, Kai, 2 for the Warriors, 1 for the ref. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Good tackles on your side, good defense. I was hoping to see a lot of depth in your defense, but they weren't. Thanks for a good game, thanks for a good season. But began. Thank you.
We clap him up.